No niin. Nyt ollaan Karlsborgissa. Tarkempi paikka Eriksö. Billerud paperitehtaan varjossa. Meren rannalla. Suulen siineriä, miten sitä sanot? Aivan oivallinen puskaparkkipaikka tämäkin. Ja tässä on myös Kaaliksin satama aivan vieressä ja melkeinpä luotsiaseman pihan läpi tänne sitten ajetaankin tuosta. Siinä on Eriksö Stugan. Tässä on ilmeisesti kesällä jotakin kahvilatoimintaa. Mikäs tuolla kauempana näkyy? Onko siellä joku botski? Saakos tuota zoomattua? No huonoa on. On sillä joku. Parkkipaikalla on tilaa. Mitään kieltoja ei näy. Jos ei tuohon tauluun sitten jotain ole tulossa. Koirista siinä jotakin höpötetään, mutta taitaa koskea tuota kesäkahvilaa paremminkin. Vilkastaanpa tätä ranssua. Tuolla on tuo komia kalliorantakin kyllä, mutta nyt emme taapertele sinne. Täältä löytyy penkkiryhmiä. 1, 2, 3, 4 ja 5 kappaletta. Plus tietenkin istuinpaikat tuossa tulistelukatoksessa. Kahtellaanpa millainen tulipesä täällä on. Joltain oli jäänyt tölkkisiä. Kyllähän se vain komia on. Omat puut ilmeisesti mukaan. Pari tuulimyllyt tuolla kauempana ja eipä hassumpi. Eipä hassumpi. Joo. Tällainen paikka tämä. Ja tänne on aivan hyvä tie. Kuten tuossa näkyykin, niin autoille ja vaunoille on useammallekin tilaa. Tällaista mäntykoivumaassa tuolla kuivaa. Tässä on joku vajaa, mutta tuskinpa sieltä puita löytyy. Ainakaan ilmaiseksi. Että omat puut tosiaan matkaan. Siellä höyryää paperitehdas. Siellä ilmeisesti kartonkia tai säkkipaperia ainakin tehdään. Ja
Mitähän liian muuta sitten tuotantolinjalta pukkaa. Melkoinen laitos kuitenkin. Vähän vilponen keli, mutta kesällä varmaan tyynellä. Todella hieno paikka. Ja onkin, kun täällä olen aiemminkin käynyt. Tuulen tuivertamia mäntyjä. Nyt tuo tehdas vähän tuoksahtaa, kun tuo pieni tuulenvire sattuu tänne päin. Eiköhän tuon kanssa pysty elämään. Siinä on joku sääasema. Tuulimittari siltä ainakin löytyy. Joku muukin anturi näyttää olevan. Autoohan se on mentävä, täällä jääty. Sen verran kevyt vaatetus tuli nyt mukaan. Että tämmönen paikka tämä. Oikein hieno.